No moikka, Sanni täällä taas. Tervetuloa tänne lumiseen Ellinvuoreen. Meillä tuli just myyntiin tämmönen osakehuoneisto. Huoneisto tästä Ellin hehkusta. Ja Ellinvuoressahan voi nykyään hei tehdä vaikka mitä sen laskettelun lisäksi. Että tää on ihan täyden palvelun lomakeskus. Tervetuloa. No niin, ja tässä on tämä meidän itse myytävä huoneisto. Eli ollaan kolmannessa kerroksessa, huoneisto D17, 54. Ja tosiaan yhtiössä on maalämpö, hoitovastike 200 euroa, sisältää lämmöt, vedet, sähköt, netit ja kaiken muunkin. Soita hei ja varaa oma esittelyaikasi, tullaan katsomaan tämä paikka ihan livenä. Moikka! Eli nyt ollaan täällä Vuorisportissa. Eli täällä voi tehdä vaikka mitä aktiviteetteja. Eli meiltä löytyy hohtokeilausta, sisäpelejä, VR-laseja, fatbikeja löytyy sekä sähköavusteisia että normi. Ja sitten tietenkin kiipeilypuistot, minigolfit, kanootit, jättikanootit. Eli meiltä löytyy vaikka mitä.